Morjesta vaan kaikille, meikäläinen on etsiä oikein paljon tervetuloa Bedwars-videon pariin. Alkuun mä haluan mainita sen, että seuraavaan videoon mennessä nämä ääniasetukset on kunnossa, kuten tästä huomaatte, niin meikäläisen ääni kuuluu paljon paremmin kuin jatkossa tässä videossa, joten haluan pahoitella sitä tälleen etukäteen. Sen lisäksi mä vähän sitä tässä mainitsinkin, mutta tosiaan meikäläisen tyttöystävä osti mulle uuden koneen ja näytön, eli uusi gaming setup sponsored by tyttöystävä. Joten hei, kiitos hänelle tosi paljon. Tervetuloa videon pariin. Koittakaa nauttia, kattokaa loppuun asti. Siellä on aika mielenkiintoinen pätkä tulossa. Joten me palataan seuraavan videon parissa. Morjes! Morjesta vaan kaikille, meikäläinen on etsiä oikein paljon tervetuloa tänne Bedwarsien pariin. Pelaillaan tällä kertaa tosiaan Hypixelissä yksin ihan tosiaan solo-modea, ja tällä kertaa meillä on texture pack, niin tämmönen Twilight pack. Kyllä, kuulitte oikein, Twilight. Taidetaan olla päätysaari täällä, joten meitä ei lähdetä välttämättä hyökkää kovin monesta suunnasta. Mennään lähdetään suoraan midiin. Aha, mulla on tommosia modeja päällä. Ei mua toi kiinnosta. Otetaan säkkiä täältä. Bedwars. Noin. Turhat pois. Turhat pois. Tosiaan, juu, tervetuloa pelin pariin. Huomasin muuten, että toi mun tabi tuolla oikealla on aika tosi pienellä, mutta ei se mitään. Tähän se nyt näin sit. Ja ei lasketa, koska mä tein se tarkoituksella. Mut joo, hei, tervetuloa. Meikäläisellä on tosiaan uusi kone, kuten joku saattaakin huomata. On vähän vähän parempi olevinaan. En mä saa sitä tuolta isommalla, mutta mä en halua mä en sitä haluaisi tehdä. No, olkoon sitten noin pieni. Toivotaan, että se näkyy hyvin. Hyvin. Mä kattelen tässä justiin, niin se näyttää siltä, että se on ihan ok. Mutta ei sitä koskaan tiedä sitten, kun katot videota jälkeenpäin ja se lagaa vaan ihan hirveästi. Mikään on hyvin. Tosiaan meikäläisellä on myös Motion Blur käytössä. Ja toivottavasti sen huomaa, mutta ei ikävällä tavalla. Mulla on nyt tässä 144 Hz ja 2K-näyttö, joten me joudun downscalea tämän videon 1080p:hen. Sen lisäksi mä joudun vielä mitä me joudun tähän? Niin, sen lisäksi me joudun juostan tästä läpi. Sen jälkeen me joudun miettimään sitä, että miten ihmeessä mä saan tän smoothin näköiseksi, kun tää tää on 144 Hz ja motion blurilla mun näytöllä näyttää tosi hyvälle. Ja sitten kun mä kuvaan ja katon sen videon 60 Hz tai 60 fps, se ei näytä enää niin hyvälle. Niin mä en tiedä, onko se vaan nyt mun silmät tottunut tähän sillain, vai onko se sitä oikeasti lagaako se video, että mä en osaa yhtään sanoa. Mut pistäkää kommentteihin jo tosiaan, että mitä se on, että kumpi se näistä kahdesta edellä mainitusta sitten on. Otetaan tästä vähän lisää blokkeja. Ja sitten tommonen. Ei me saa sitä. Joo. Ei meillä tässä mitään hätää ole, näyttäisi mennä vähän hyvin. Koittaa saada vähän stäkättyä itteemme täällä. Tärkeintä olisi ehkä saada noin protection timantit nytte. Et me saadaan joku prot kolmonen ehkä. Sharpnessille ei ole niin väliä, mutta protectionista on tosi suuri hyöty. Suuri hyöty, jota me tehdään sitä. Tai yritetään saada sitä. Jostain syystä niin näyttäisi, että kovin moni ei ole tullut tänne keskellä ainakaan vielä. Mikä on ihan oikeasti jopa jees mun mielestä. Edellä mun mielestä on kiire tänne. Otetaan nyt tästä toinen emeraldi vielä. Itse asiassa ei jäädä ottele turhaa. Mennään tähän keskisaarelle, että saadaan lisää emeraldia. Tästä näyttäisi, että kukaan ei ole ottanut vielä. Että me saadaan aika monta tästä kerralla. Peräti 3. Joo. Otetaan nämä timantit ja sitten mennään tonne omalle saarelle. Vähän stack uppaamaan. Okei, jossain räjähti uudelleen. Nyt mä rupeaa pelottaa ja
Tässä on vähän mielenkiintoista soundit tästä texture packista, mutta mä tykkään tästä jotenkin tosi paljon. Mun mielestä tosi tämmönen hieno. Semmonen niin kuin nätti päkki jopa, etten sanois. Mutta ei silleen niin kuin nätti silleen pinkkejä sateenkaaria ympäriinsä, vaan semmonen cleani 256x päkki. Ja FPS ei logoa. Ollenkaan. Meillä oli kaksi täällä, joten me otetaan timanttihousut ja kengät itsellemme tosta. Ja tosiaan voidaan tähän noin. Ja tota me ei saada taaskaan, mutta tähän noin. Lähdetään tota... Keltainen on itseasiassa kuollut jo, joten ei lähetä sinne. Lähdetään jonnekin muualle. Lähdetään vähän niinku puskeen nyt, niin saadaan jotain mielenkiintoa vielä tähän peliin. Elikkä tuolla on sininen on kuollut, punainen on sänky mennyt jo. Tossa on itse asiassa punainen elossa vielä. Noin. Hacks. Aha. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä. Meikäläinen on kyllä semmonen häkkäri, että et ole ennen nähnytkään. Eli käytännössä nyt koko toi meidän puoli on cleanattu ihan wiped up. Kukaan ei enää elä siellä. Ja nyt me voitais lähteä sitten tänne puolelle, missä näyttäisi olevan pelaajia elossa. Agua on kuollut jo. Mä katsoin, että tossa oli niin mehukkaasti toi saari, että olisin melkein halunnut lähteä puskemaan, mutta ehkä me lähdetään tänne puske sittenkin. Itseasiassa nyt kun noin mähisee tossa ja Grey on voittaja, niin me lähdetään äkkiä sinne Harmaan saarelle. Nyt lähdetään. Me ollaan yksi vastaan, yksi Harmaat vastaan. Mä en tiedä yhtään missä sen saarikaan. Okei, se on täällä. Harmaa ei tainnut pudota vielä voidiin. Niin meillä on ihan hyvä mahdollisuus olla siellä ennen sitä. Se on niinku kyse enää siitä, että kumpi löytää kumman eka. Meillä on kyllä sänky edelleen jäljellä, että sinällään niin meillä on vähän parempi tilanne. Ai se on tossa. Otetaan toi tracker ihan varmuuden vuoksi, jos me hävitään se. You will lose the ability to track. Mä meinasin jo hävittää sen. Mulla ei edes riitä blokit hei sullua. Ei mulla näköjään tarviikkaa. No nyt tuu tänne se. Jees! GG! Mennään uuteen peliin. Tää oli aika hyvä. Ja tervetuloa takaisin. Tällä kertaa Team Aguassa. Kokeillaan samaa strategiaa. Jotakuinkin. Nyt me ollaan kyllä niin jotenkin tuntuu, että me ollaan aika keskellä. Aha! Nyt on kyllä semmonen homma, että nyt on pakko tehdä tää. Mitsään tää pelaaja? Final kill. Se oli vissiin leftan. Okei, nyt tulee snappiä. Siisti. Tota. Mennään tähän. Mä haluan vaan... Mulla ei oo väliä kuin protectionilla.
äsken oli kyllä timanttiarmoreilla aika paljon väliä, joten pyritään saamaan nekin. Nyt meillä ei ole kyllä yhtään blokkeja, että jos me pudotaan, niin pudotaan, mutta toisaalta me pystytään liikkua aika hyvin täällä ilmankin blokkeja. Näyttäis, että toi keltainen tulee tuolta aika kovaa. Me ei haluta antaa sille mahdollisuutta mennä meidän sängylle, mutta musta tuntuu, että se ottaa sen mahdollisuuden mennä meidän sängylle. Joo, you died. GG. Salty 03 on aika kova pela. Ei se mitään, me ollaan parempi. Tämä on jotenkin tosi hieno päkki, mä en vaan niin kykene tähän. Tää on niin hieno. Oi oi, kaikki munkin näyttää niin hienolta nyt, kun on tää 144 hertsiä. Eli voin vahvasti suositella. Mä oon aina ajatellut, että ei sillä hertsimäärällä ole mitään väliä. Mä oon sentään kuvannut Minecraftia joskus 30 fps ja saanut sillä 1000 tilaajaa täyteen, ettei sillä hertsimäärällä oikeasti mitään väliä, mutta kyllä sillä on. Vielä kun YouTube rupeisi supporttaa sitä 144 hertsiä, niin rupeisin kuvaa sillä. Mä voisin tehdä sitä. Ei, mä kuvaan 144 hertsiä nämä videot. Ja editoin sen sitten 60 hertsiseksi. Ja sitten se antaa semmoisen motion blur-efektin. Mutta tässä päästään seuraavanlaiseen ongelmaan. Mulla ei ole editointiohjelmaa, joka pystyy tehdä sitä. Meikäläinen tosiaan käyttää HitFilm 4 Expressia. Ja se on tosi hyvä editointiohjelma, jos ei ota huomioon. Eli sillä ei pysty tehdä edellä mainittua asiaa millään tavalla. Mä oon etsinyt tosi paljon. Ja mistään ei löydy mitään uutta siihen. Haluaisin, mutta mä en voi. Oi oi, yritetty on. Mä rupee pikkuhiljaa häiritsee toi, kuinka pienellä toi täbi tossa vieressä on, joten mä koitan pistää sen suuremmalle. Todennäköisesti seuraavaan videoon. No niin, punainen tuus tänne sieltä. Okei, punainen putos. Nyt me lähdetään tappaa toi keltainen, koska se on niin uhkaava. Et ihan sama tappaa, tai rikkoako punainen vaikka meidän sängyn tai jotain. Mut mä en halua tapella tuota keltaista vastaan enää. Wow! Ovella. Ai se on yksi vastaan yksi. Se punainen hävisi jonnekin. Miten kuoliko se kokonaan vai mitä? Ah! GG. Noniin, nyt lähdetään. Let's go. Let's go. Miten, niin mä en saa lisää noita. Sitten minäkin. Okei. Okay. Miks mulla frame droppaa? Ärsyttävä. Noin. Mitä red team has been eliminated? No, mä vähän arvasin, koska se vähän niinku... Se vaan niinku oli.
Tuus nyt tappele sieltä, si. Tuus nyt. Se oli joku Frog's Potion siellä. Taitaa olla pelkä Jump Boost. Mitä? Tuo Jump Boost on ihan OP. Ei, se lähtee muuten puskemaan. Nyt on kiire. Mutta ei niin kiire, ettei voi tosta kulta. Miten? Mä olin niin lähellä. Mä olin niin lähellä voittaa. Toi oli kyllä tosi hyvä pelaaja. En mä aina voi voittaa, joten hei, kiitos kun katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin hei, jättäkää tykkäystä, tilatkaa kanavia, jos et ole sitä vielä tehnyt. Jos teillä on jotain ehdotuksia, miten mä saisin tuon 144 Hz hyödynnettyä. No. Tai siis ylipäätään paremman FPSn tässä kuvatessa, kuten huomaatte. Niin pistäkää kommentteihin, mä ihan mielellään otan niitä vastaan, mutta tosiaan niin mulla ei mitään maksullista editointiohjelmaa ole, niin mä en pysty tehdä semmoista frame resamplea tai resampling tai jotain tämmöistä, mikä se nyt olikaan nimeltään, mutta kiitos kun katsoitte, ei muuta kuin palataan seuraavassa videossa, ciao!